Eero Somervuori, 2-0 perjantai illan voitto Kuopiossa Kalapaa vastaan. Oli aika kova ottelu vai miten, miltä se kentällä tuntui? Kyllä tuntui, että oli vauhtia. Että oli ihan tekemistä pysyä perässä. Että, niin kyllä Kalpa on hyvä joukko, mutta me saatiin siihen suht alkuun se yksi maali ja sitten puolustettiin kyllä tosi hyvin. Kaikki puolusti uhrautuvasti ja Emil pelasi tosi hyvin. Ja oli siinä meilläkin sitten, vaikka Kalpa ehkä vähän paino päälle, mutta meillä oli kyllä ihan hyviä paikkoja meilläkin sitten. Että tasainen peli ja tosi hieno voitto. Että meillä vähän oli vielä poissaoloja, niin hienosti pelasi nuoret jätkät, ketkä tuli paikkaan, niin se on ollut ehkä semmoinen vahvuus meidän koko kauden sitten. Teillä tosiaan vähän muuttui ketjut vielä aamujäiden jälkeen kokeneena pelaajana, niin onko se helppo kuitenkin semmoiseen tilanteeseen suhtautua, että siitä sentteri vaihtuu? No, kyllähän siellä pakkaa saa. Kyllä tässä on niinku niitä, ainahan niitä tulee, että joku aamujäiden jälkeen sairastuu tai jotain. Meillä on kuitenkin aika selkeät systeemit, ettei se että tietysti se helpottaa, kun treenaa ja pelaa joitakin kaa, mutta kyllä meillä kaikki on aika samalla sivulla kuitenkin sitten. No, teidän ketjuhan sen, se uusittu ketju sen ensimmäisen maalin teki komeen syötön, annoit sinne sillan päälle maalin eteen. Näitkö, että siellä En kyllä nähnyt. Kuuli ääneen ja pani ääntä kohti, että hyvä, että osu suht kohdilleen siihen. Että oli kiva onnistua. Edellisestä 3 pisteen vierasvoitosta oli aika pitkä aika vierähtänyt. Oliko sitä joukkueessa jotenkin käsitelty vai meneekö tuommoista asiat teiltä niin kuin ohi? No itse asiassa nyt kun sanoit, mä en ollut tietoinen. Ei ole ehkä pelattu nyt viimeistä pari-kolme kuukautta ehkä ihan niin hyvin kuin siinä sitä ennen. Mutta tänään nyt oli KK vastaan, pelattiin lauantaina tosi hyvä peli kotona ja nyt oli tosi hyvä peli. Että kyllä tämä tästä taas, että kaikille tulee niitä vaikeita aikoja. Kyllä me silti ollaan pystytty siinä repiin aika hyvin kuitenkin pisteet. Mutta nyt tästä on, toivottavasti tulee pitkä kevät. Vielä nopea kysymys siitä, että oli viikon ainoa peli ja viikko oli taukoa edelliseen. Vaikuttiko se jotenkin valmistautumiseen? No, ehkä tuossa alussa oli, ei kyllä tuntu itse asiassa hyvältä, että ehkä sitä tarvii vähän huiliin välillä. Niin. Että ei sitä sillä lailla kyllä huomannut. Kiitos paljon.